on miettinyt kyyhkysiä. Sua rakastettiin, rakastettiin. Kyyhky on toiminut pyhän hengen symbolina jo ennen kristinuskon syntyä. Lintu mainitaan ensimmäisen kerran Vanhassa testamentissa. Kun Kyyhkynen illansuussa palasi hänen luokseen, sillä oli nokassaan tuore oliivipuun lehti. Siitä Noa ymmärsi, että vedet olivat käyneet vähiin maan päällä. Mä halusin ymmärtää, mitä kesylle ja pyhälle Kyyhkyselle on tapahtunut, joten haastattelin Malmin seurakunnan lähetyspappi Markku Arolaa aiheesta. Haluaisitko kertoa, että mitä sä ajattelet pyhästä hengestä? Eli pyhä henki ylipäänsä, niin mulle virsi 125 on hyvä kuvaus pyhästä hengestä, miten se johdattaa, murentaa, kokoaa, ohjaa ja niin poispäin tekee. Mutta toisaalta me käytetään mun mielestä pyhästä hengestä vähän samaa, mitä hän tekee kuin mitä Jeesus tekee. Toinen, mikä toimii, missä Kyyhkynen on vertauskuva, on rauha. Se tuli jännällä tavalla ilmi, kun me tehtiin tuonne Puistolan kirkolle, kun siellä vietetään rauhanrukousta, niin rauhanrukouksen uutta tällaista kuvaa. Ja se kuva, minkä meidän viestiä löysi, oli sellainen, missä Kyyhkynen just niin kuin lensi kohti taivasta ja siinä oli sellainen valo. Niin mulla tuli siitä ensimmäisenä mieleen, että tämä on myös pyhän hengen kuva, mutta tämä on myös hyvä kuva rauhasta. Ja ne yhdisti siinä. Pyhä henki tuo rauhaa ja rauha on meidän yhteinen toivo, tavoite, mikä te rukoillaan. Eli voitaisiin puhua niin kuin Jeesuksen toimista ja pyhän hengen toiminnasta lähes synonyymeinä. Paitsi Jeesus sitten vapahtajana ja pyhä henki sitten jatkaa siitä eteenpäin. Symbolismi käy järkeen. Kyyhkyset ovat kuljettaneet viestejä ja pyhän hengen ilmentyminen voidaan tulkita tällaisena kolmiyhteiseltä Jumalalta. 1900-luvulla Sher Ami-niminen kirjekyyhky lensi 40 kilometrin matkan vakavasti loukkaantuneena. Kyyhky onnistui pelastamaan toimittamallaan kirjeellä amerikkalaispataljoonaan hengen. Mulla ei ole hirveästi mitään pyhähenkikokemuksia eikä miten se näyttäytyy, mutta tiedän ihmisiä, jotka on kokenut sen jonkinlaisena rauhana tai jonkinlaisena johdatuksena. Mutta tällaisia positiivisia ajatuksia ja mielikuvia se sitten kuitenkin herättää tällainen kokemus. Ainakin tietyssä kontekstissa kyyhky on siis pyhä. Linnulla on ollut myös itseisarvoa ihmisen lemmikkinä ja sotasankarina. Ymmärsin kuitenkin haastatteluista, ettei kyyhkyä lintuna palvota, eikä se eläimenä eroa symbolismistaan huolimatta muusta eläinkunnasta. Ihmisen rakastama ja kesyttämä kyyhky on nykyään halveksittu ja likainen pulu. Linnun historia peilaa välittämisen ja huolenpidon tärkeyttä, joka tässä tapauksessa toteutuu tragediana. Siinä on se, että luontoa pitää suojella, jotta sillä on jotain meille annettavaa. Ja
siitä niin kuin nousee se niin luonnonsuojelun ja luonnon arvostamisen näkökulma ja se, että meillä säilyisi monimuotoinen luonto meidän iloksi ja myös meidän hyödyksi.